Saamelaisalueen koulutuskeskuksen uutiset, hyvää päivää. Sämi Mättä, tässä kautas uutisase, pyöri päivi. Saamelaisalueen koulutuskeskuksen historiikki ilmestyy. Koulun 40-vuotisjuhlaa vietetään syksyllä. Saamelaisalueen koulutuskeskus täyttää tänä vuonna 40 vuotta. Sen kunniaksi saamelaisyhteisölle tärkeän oppilaitoksen historia on koottu yksiin kansiin. Saakin historia on tosi arvokas tehtävä, kun kouluhan täyttää syksyllä 40 vuotta. Ja tietenkin historiikki on nyt tässä vaiheessa hyvä vaihe koota, koska on vielä niitä henkilöitä olemassa elossa, joita voi haastatella, jotka on ollut käynnistämässä koulua silloin aikoinaan 70-luvun loppupuolella. Tänä vuonna eläkkeelle jäävällä vararehtori Maritta Mäenpäällä on pitkä yhteinen historia Saamelaisalueen koulutuskeskuksen kanssa. Minä olen ollut Saakissa nyt vuodesta 1994, eli 24-5 vuotta. Ja sitä en jo Inariopistolla ja Korpilähteen Outi, joka nyt sitten tätä historiikkia kokoaa ja toimittaa meille, niin meillä on Outin kanssa yhteistä historiaa jo sieltä opiston ajoilta asti. Ja Outihan nyt on ollut pois meidän Saakin leivisköistä jo jonkun aikaa, mutta että me ollaan työstetty tätä historiikkia nyt sitten porukalla. Historiikin julkistamisen yhteydessä Saak aikoo juhlistaa 40-vuotista taivaltaan myös muilla tavoin. Juhlan päivämäärä on vielä stemmaamatta, riippuu pääpuhujasta. Yritetään haastatella Helsingin päästä ja nämä virkaihmiset on sen verran kiireisiä, että eivät ole pystynyt vahvistamaan. Eli tavoite on, että syyskuussa olisi 40-vuotisjuhlat ja siinä yhteydessä tietenkin julkaistaan myöskin tämä meidän historiikki. Talkootyönä pyörivä elokuvakerho Filmari on täydessä toiminnassa jälleen. Elokuvakerho Filmarin toiminta on tauon jälkeen vakiintunut kevään aikana. Ensi vuonna kerho täyttää jo 5 vuotta. Lähtökohta oli yrittää täyttää jotain kulttuurityhjiötä, että meillä on kuitenkin hyvät puitteet täällä ja sääli, jos niitä ei käytetä. Että varmaan se voisi olla isompikin, mutta tarjota elokuvaelämyksiä tavallisille ihmisille, että ei sen hurjempaa. Filmarin periaatteena on näyttää kaikenlaisia elokuvia kaiken ikäisille. Elokuvia näytetään vanhoista klassikoista viimeisimpiin uutuuksiin. Kerran kuussa sunnuntaina pyörii koko perheen elokuva ja lähes joka keskiviikko näytetään muita elokuvia. Monet ehkä pitää sitä vähän suljettuna kerhona, kun päinvastoin se idea on se, että kaikille tarjotaan. Perheelokuvilla kävijöitä voi olla 30-40 ja keskiviikon näytöksissä hieman vähemmän noin 10-20 henkeä. Matti Kvik oli 3. kertaa tänä keväänä katsomassa Filmarin näytöstä. Tosi hyvä, että meilläkin täällä saadaan katsoa elokuvia. Kyllä ihan suuri merkitys minusta. Pääsee elokuvi täälläkin, ettei tarvii Ivaloa matkustaa. Pohjois-Saamen jatkokurssi lähenee päätöstään. Ensimmäistä kertaa järjestetty linja yhdistää kielen oppimisen omiin kiinnostuksen kohteisiin ja ammattitaitoon. Kielen opintoihin kuuluu kieliluokassa opiskelun lisäksi käsitöitä ja käännöstehtäviä. Pohjois-Saamen jatkokurssilla opiskeleva Katja Lettinen on lopettelemassa harjoittelujaksoa saamelaiskäräjien kielakaltussa. Projektina on ollut koltansaamenkielisen aapisen ulkoasun päivittäminen. Lettinen on ammatiltaan hopeaseppä ja graafinen suunnittelija, ja Pohjois-Saamen jatko-opintoihin kuuluneessa kieliharjoittelussa hän yhdisti omaa ammattitaitoa kielitaidon soveltamiseen. Sellainen vahvempi pohja siinä, että voin jatkaa sitten itsenäisesti sitä opiskelua ja laajentaa sanavarastoa ja jutella ihmisten kanssa. Ja jatkokurssilla uudella tavalla vahvistunut Pohjois-Saame on avannut koltansaamen kieltäkin. Lettinen näkee arvokkaana sen, että jatkokursseja järjestetään myös muilla saamen kielillä. Toivoisin, että myös koltansaamen ja inarinsaamen opiskelijat pääsisivät jatkamaan sitä kieltä myös, niin kuin me ollaan nyt päästy. Pohjois-Saamen opettaja Outi Länsman on antanut kurssilla reilusti valinnanvapautta opiskelijoille. Tulevaisuudessa nähdään, miten oppilaat sijoittuvat työelämään. Varmasti tavalla tai toisella ovat mukana saamelaisessa yhteisössä erinäisissä tehtävissä ja hyödyntävät sitä, mitä ovat oppineet. Että aika näyttää, että tuntuu siltä kuitenkin, että niistä taideista, mitä ne on niin kuin oppineet ja omaksuneet tämän vuoden aikana, että niistä on hyötyä. Että jos ei muuta, niin ainakin ovat rohkaistuneet käyttämään vielä enemmän saamen kieltä niin kuin tämmöisissä julkisissa tilaisuuksissa. Että voi olla, että kuulemme sitten niin kuin
enemmän tämmöistä saamenkielistä puhetta ihan virallisissakin yhteyksissä. Jatkokurssien tulevaisuudesta ei ole vielä tietoa, mutta Pohjois-Inarin ja Koltansaamen peruskurssit alkavat jälleen syksyllä. Saamelaisalueen koulutuskeskuksen medialinjan entiset opiskelijat ovat löytäneet töitä muun muassa Yle Saamelta ja freelancereina. Shia Torikka kävi hankkimassa medialinjalta lisää ammattitaitoa työhönsä Ylellä. Medialinjalaiset työllistyvät monipuolisesti. No, me ei ole Saakissa ikinä tehty varsinaista tutkimusta, eli kaikki nämä tiedot, mitä mulla on, niin perustuu vaan siihen, että mä satun tuntemaan tai tietämään nämä ihmiset. Ja mitä meiltä valmistuneita on, niin osa on työskennellyt tuossa Yle Sapmilla, ja osa sitten ihan freelancerina ja osa ihan yrittäjinä. Yle Sapmin toimittaja Xia Torikka, kuvailisitko hieman toimenkuvaasi Yle Sapmillä? Minä toimin pääsääntöisesti radiopuolella. Olen lähetyksissä juontajina ja juontajana ja sitten myös repparina ja sitten myös radiouutisia. Ja sitten sen lisäksi totta kai nettiuutisia kirjoittelen ja jonkin verran myös TV-repparina. Minkälaiset valmiudet Saakin medialinja on antanut sinulle työhösi Yle Sapmilla? Niin siis minä olen kyllä aloittanut Yle Sapmilla työskentelyyn ennen medialinjaa jo, mutta medialinjan kautta olen niin kuin oppinut paljon enemmän. Ja sitten sitä oppia olen pystynyt hyödyntämään työssäni ja varmasti myös niin kuin ikään kuin varmistanut työpaikkani myös sillä, että on kuitenkin alan opetus. Millaista Ylellä tarvittavaa osaamista medialinja kartuttaa? No varmasti tämä meidän paras osaaminen tulee tästä videopuolesta ylipäätään, että, ja myöskin journalismin opinnot jonkun verran, mutta nimenomaan, että kuvaus ja editointi ja äänittäminen ja animointi. Saamelaisalueen koulutuskeskuksen Pohjois-Saamen kielen ja kulttuurin sekä medialinjan opiskelijat ovat löytäneet tavan tehdä opiskelusta entistä mielekkäämpää. Vieraileva luokkatovari on otettu ilolla vastaan. Stressaako? Ahdistaako? Onko paha mieli tai huolia? Myös opiskelijoiden arki voi olla välillä stressaavaa. Koulupäivät tuntuvat pitkiltä ja joskus voi olla vaikea keskittyä. Telekkukoira on käynyt tänä vuonna silloin tällöin ilahduttamassa Pohjois-Saamen kielen ja kulttuurin ja medialinjan opiskelijoita. Pohjois-Saamen jatkolinjalla opiskeleva Kirsti Kustula ja Telekku ovat jo vanhoja ystäviä. Kirsti kertoo Telekun olevan ihana, rauhallinen koira. No Telekku on aina silloin tällöin meitä siellä ilahuttamassa ja käväsee moikkaamassa ja välillä nukuskelee siellä päiväunia ja on tämmöinen koulukoira ollut välillä meille. Lemmikkieläimillä on tunnetusti positiivinen vaikutus ihmisen hyvinvointiin. Lemmikin läsnäolo lievittää stressiä ja tuo hyvää mieltä. No ainahan koirasta hyvää mieli tulee. Ja koira on kuitenkin semmoinen, että sillä on aina se oma ilo. Ja se ei koskaan sano vastaan, vaikka sille kertoisi mitään, niin se vaan on niin kuin läsnä oleva. Koirakaveri rauhoittaa ja kannustaa opiskelijoita. Telekulla riittää aikaa ja tukea kaikille. Koko luokkahan meillä tykkää, kun Telekku tulee luokkaan, että kaikkihan haluaa rapsutella Telekkua ja onhan se vähän semmoinen tauko myöskin siihen opiskeluun, että kaikki siitä oppikirjan materiaalista kääntyy tuohon koiraan vähäksi aikaa ja tulee niin kuin tauko tämmöiseen puurtamiseen. Tässä kaikki saamelaisalueen koulutuskeskuksen uutisista. Hyvää päivänjatkoa ja näkemiin. Eli tervetuloa.